No niin, joulukalenterista löytyy taas Vaskis Vodka. Tämähän oli tosiaan... en tiedä mistä luukusta nyt piti vodkaa, tarvittiin Martiniin, niin piti erityisesti hakea sieltä sisältä avaamatta luukkuja salaisella tapaa. Aika semmoinen paloöljyn hajuinen, ei niin herkuinen itsessään. Kohta testataan Martinin kanssa. Oikein pontikan makunen. Ei oikein herkuinen. Mutta sitten meillä on tässä Martinissa käytetty amaruaa ja nyt on tää kahvin makunen amaruaa tosiaan tässä, mitä maistettiinkin erikseen aikaisemmin. Ja elefantti on siinä kannessa 15.5. Tässä on nyt se Martini henkinen. Siinä on vähän kahvia laitettu ja espresso Martini, siis tietenkin myös kolme papua nämä kehuu siinä. Hyvin kahvin hajuinen kyllä. Aika voimakas kahvin maku ja pikkasen semmoinen kervaisuus. Ehkä se vähän se palaneen viinan maku tuosta vodkasta maistuu siellä taustalla, varsinkin jälkimaussa, mikä ei tee siitä niin herkuinen, mutta ihan se kahvin takia kyllä hyvä toisaalta. Kokonaisuutena 4/5.